Hyvää joulukuun 9. päivää. Tänään avataan luukku numero 9. Mun vuoro. Sun vuoro. Luukku numero 9. Iso, mutta kevyt. Iso, mutta kevyt. Täällä on pikku karkkineita juttuja. 2. That's about it. On täällä, täällä on kysymykset. Täällä on balls. Onkohan nää suklaapalleroita? Taitaa olla. Sieltä löytyy. Mutta katsotaan nämä kysymykset läpi. Jos menettäisit minut huomenna, mikä olisi vaikeinta unohtaa? Sun nuusku. Tuoksuko? Oi. Ja hymy. Vaikeinta unohtaa koko sun persoon. Mut kyllä se tuoksu ehkä olisi kyllä hankala unohtaa. Mutta mun mielestä olisi hauska, tai vaikeeta hauska unohtaa. Vaikeeta unohtaa hymy myöskin. Ja miltä se näyttää. Ja miltä se tunnut. Joo, ja tuoksut ja kaikki. Kaikki olisi kyllä aika vaikea unohtaa. En haluaisi unohtaa. Siinä jäisi semmoinen lihasmuisti susta ja sit kun sitä ei olisikaan, niin se olisi vaikeinta varmasti. Se olisi ikävää. Jos elämäsi olisi kirja, mikä tämän kappaleen nimi olisi? Hullutukset ja hulinat. Niin tää olisi joku... Tää olisi valmistautuminen. Koska nyt kohta tulee se toinen. Nyt ollaan jo preparing vaiheessa. Tää voisi se, voitko koskaan olla valmis? Tää just joku hullutus part 2. Seuraava on ehkä hullutus part 2. Tää on ehkä just silleen, oletko ihan varmasti valmis? Tai sit hei, ties mikä tää voisi olla? No. Tyyntä myrskyn edellä. Joo. Joo, tää kappale. Ja me luulen, että tää on jo hullut. Joo. Madness. Me nauraa vaan vahingoiloisesti. Jos saisit kuulla, että minut pidätettäisiin, mutta et saisi tietää syytä, mitä olettaisit minun tehneen? Mä olettaisin, että saisit kömpelöinyt jossain taidemuseossa. Siellä on joku arvokas esiderikki. Mona Lisa. Ja oho. Ups. Upsis. Joo, mun hotdogista olisi lentänyt ketchupit. Joo, just joku tämmönen sekoilu. Sä olisit sä olisit kolaroinut. Mä en kolaroi koskaan. Leeraitpä mukaan. Kolaroinut tai sit sä olisit käynyt vähän pidemmän baariillan jälkeen ja sä olisit jotain toheloinut. Mahdollista. Ja vielä viimeinen. Onko mitään asioita, joita toivot, että jätämme mieluummin kertomatta toisillemme? Ei. Ei mukaan mielestä. Ei ole mitään sellaista, mitä ei voisi kertoa. Ei, päinvastoin. Vaikka ne olisi just semmoiset, että saattaa tulla paha mieli hetkeksi siitä, niin mun mielestä asiat pitää sanoa ääneen, ettei ne jää vaivaamaan. Kaikki pitää Me ollaan keskusteltu ihan kaikista. Kannattaa myös keskustella. Kannattaa keskustella. Kyllä. On kameramies tyytyväinen. Mutta 10 luukkua kohden. Hei hei. Moi moi.